tärkeitä palavereita tuossa aamupäivällä, joten mä olin hyvissä ajoin liikenteessä. Nyt on ollut lämmin täällä Etelä-Suomessakin ja etenkin tuossa kotikylälläni Pohjois-Kirkkonummella, niin lähdin kotoa liikenteeseen kohti työpaikkaa shortsit jalassa. Ystäväni asfalttisoturi soitti matkalla, joten en käynyt siinä Veikkolan huoltoasemalla tankkaamassa, kuten minun piti, vaan lähdin ajamaan kohti Helsinkiä. Opiskelijavalo, eli tämä bensan loppuvalo, on palannut jo eilisestä päivästä ja nyt nollaan. Mä ajelen siinä ja mä tajun, että mun on pakko tuossa Espoon Nihtisillä pysähtyä. Буду. Se olisi mun mielestä aivan Игорь, читай, открой личико. kategorian todella kiusallisia hetki. Sitten tälleen julkista työtä tekevänä, niin mä olisin tuolla tienposkessa silleen, että bensa loppu. Ja mä selvisin siihen. Ну, хватит лицо закрывать, в яму не вгить. Kunnes mä tajuin, että god damn, mulla ei ole Нифига не lompakkoa видно. mukana. Деревья. Ja koska mä oon hetki sitten vaihtanut uuteen puhelimeen, Вы говорите слово. Лахденпохский район. tuolla puhelimessa. Лахденпохский, а я что сказал? Eli mä en pysty puhelimellakaan maksamaan. Ja mä oon siellä huoltoasemalla silleen, että mulla on Да ты финка. paperit kuollaan.